No niin, nyt on Fronterakin jo irti. Kyllä siinä puolitoista tuntia satana meni. Puita kaatui jonkun verran ja havuja oli perkeleesti. Tossa se nyt on. Krapula saa. Eli itsellä on satana krapula tossa noin. Tää oli semmoista hyvää satana sieluhoitoa krapulalle oikein. Nyt täällä on porkkanakin kyyrissä. Nyt ei ole enää pitkää matkaa tätä pahaa tietä. Tuonne päin piti yrittää mennä, mutta se jäi pohjassa tosiaan kiinni. Eli tällaista. Kerrotaan työkalut ja puut pois.